Sieltä tulee Tomi. Mo. No, ootko tossa Zetas? Okei, no sä näet mut kohta sulkana. Ihan sama mulle, ja sama mulle. Tänne näin. Joo, mo. Vittu, long time no see. Mitä? No, mitä jätkä? Ihan hyvä. Näytti vähän erilaiset. Jep. Olin tossa ryyppäämässä Jonnan porukoitten kanssa. Sitten siitä tulikin idea ja... No niin, hyvä. Komea näyttää. Jep. Hyvästi.